ystävät ovat meille tärkeitä ja ystävien kanssa tehdään monia eri asioita. Hyvä ystävä on kullanarvoinen. Ystävällä on monta puhekielistä nimeä. Kaveri, frendi, kamu, bestis, eli paras ystävä. Muissa kielissä kutsutaan ystävää eri nimeillä. Arkadaş. Druk. Sadik. Friend. Tavarish. Ven. Dost. Tavarish. Amigo. Külan. Mitra. Mitä on ystävyys? Hädässä ystävä tunnetaan, sanoo suomalainen sananlasku. Ystävät ovat tärkeitä silloin, kun on huolia, mutta ystävien kanssa jaetaan myös iloja. Ystävyys on sitä, että kaksi ihmistä pitävät toisistaan ja heistä on mukavaa tehdä asioita yhdessä. Kun sinä näet ystävän, sinulle tulee hyvä olo. Mutta voiko tyttö ja tyttö olla ystäviä? Voi. Voiko poika ja poika olla ystäviä? No, totta kai. Mutta voiko tyttö ja poika olla ystäviä? Voi. Totta kai. Entäs vanha ja nuori? Totta kai. Ystävyys ei riipu siitä, oletko tyttö vai poika, vanha vai nuori, tai saman näköinen tai et, vaan siitä, että teillä on hauskaa yhdessä. Ystävät ovat tärkeitä eri-ikäiselle ihmisille. Ystäviä voivat olla eri-ikäiset tai eri kieltä keskenään puhuvat ihmiset. Ystävyys ei yksipuolin pysy, opettaa suomalainen sananlasku. Ystävyyttä täytyy siis hoitaa, eli ystävän kanssa tehdään asioita yhdessä. Mitä ystävät tekevät yhdessä? Ystävät juttelevat. Pelaavat. Nauravat yhdessä. Ystävän kanssa voi joko tehdä jotain, tai sitten vain olla. Ystävät voivat. Arabialaisen sananlaskun mukaan ystävätön elämä on kuin vasen käsi ilman oikeaa. Ystävät ovatkin elämässä tosi tärkeitä. Ystävän kanssa voi vaikka
mitä tapahtuu? Minä hävisin vaikka polttoaineen. Mene pelaamaan. Nyt sinulla on parempi olo. Okei. Okay. Mitä sinä tykkäät tehdä ystäväsi kanssa? Espanjalaisen sananlaskun mukaan ei ole olemassa parempaa peiliä kuin vanha ystävä. Ystävä tunteekin sinut joskus paremmin kuin sinä itse. Ystävä ei. Mennään nyt syömään. Ei mennä. Söin jo. Siis mitä ihmettä? Sie sanoit, että me mennään yhdessä syömään. Anteeks. Mulla oli kova nälkä. En ajatellut. Entäs jos mennään vaikka katsomaan leffa? Mie tarjon. No okei. Mennään. Venäläinen sananlasku opettaa, joka etsii virheetöntä ystävää, jää ystävättä. Jos ystävät tekevät virheitä, he pyytävät toisiltaan anteeksi ja tekevät sovinnon. Millainen on hyvä ystävä? Hyvä ystävä auttaa, kun sinulla on ongelma tai kun olet surullinen. Hyvä ystävä ei vaadi sinulta mitään siitä, että on sinun ystäväsi. Jos sinun pitää aina tehdä vain, mitä toinen haluaa, vaikka et itse haluaisi sitä, niin ei sitä voi kutsua oikeaksi ystävyydeksi. Oikea ystävä ei vaadi sinulta mitään muuta kuin, että olet oma itsesi ja hyväksyy sinut sellaisena. Hyvä ystävä on. Hei, ulkona olisi kerrankin vähän aurinkoisempi sää. Lähdetäänkö kävelylle? En halua. Etkö oikeesti? En. Hei. Johtuuko se siitä, että se on liian kylmä? No okei, ei mennä kävelylle. Voi tehdä jotain muuta. Moi. Rankka päivä. Kiitos paljon. No on. Tarvitsi apua noitten kanssa? No. Jos tehdään näin. Kiitos. Hei! Katso minkälaisen tämmösen. Mä haluan ostaa itselleni. Mitä mieltä olet? Hei. Nyt ihan oikeesti. Punainen ei oo sun väri. Ai eikö? Hei. Osta sama, mutta vihreänä. Se on ihan sun väri. Vihreä on mun lempiväri. Joo. Hei, mä kerron sulle nyt yhden salaisuuden. Joo. Mut lupathan näitä, et kerro kenellekään. Minä lupaan, että en kerro sitä kenellekään.
Mitä? No, mutta et kerro sit kenellekään. No en kerro. Okei. Kuka voi olla ystävä? Kaikenlaiset ihmiset voivat olla. Eri-ikäiset, erinäköiset, erikokoiset, eri kieltä puhuvat, eri paikoista ja maista kotoisin olevat, luonteeltaan erilaiset. Myös eläimet, lemmikit ja jopa mielijuutu-ystävät ovat ystäviä. Tiesitkö, että on olemassa juhla, joka on tarkoitettu ystävyydelle? Tuona päivänä ihmiset lähettävät toisilleen ystävänpäiväkortteja. Ystävänpäivä on 14. helmikuuta ja silloin ympäri maailmaa ystävät ja rakastavaiset lähettävät korttia toisille. Muissa maissa juhlitaankin rakastavaisipäivä, eli Valentine's Day. Muistakaa kertoa ystävänpäivänä kaverillenne, että he ovat tärkeitä. Muistakaa ystäviänne myös muina päivinä. Millainen sinun hyvä ystäväsi on? Mieti 3 tärkeää asiaa tai ominaisuutta ystävästäsi. Etsi eri maista peräisin olevia sananlaskuja tai sanontoja ystävyydestä. Voit kirjoittaa niitä ystävänpäiväkortteihin tai ystäville muutenkin. En tarvitse mitään niin paljon kuin hunajaa, sanoi Puh katsoessaan Ristoa ja Nasua. Paitsi ystäviä. Ystävyys on sitä, kun laittaa silmänsä kiinni ja ajattelee ystäväänsä. Silloin poskilihakset alkavat vetäytyä korvia kohti niin, että kaikki rypytkin siljävät.